vaan tagi. Iki jata horojana, jata aina vaan bagi. Tee mitä täytyy, et tilit täytyy. Samalla koita ylimääräisellä chillit välttyy. Mun pakko myöntää ollut rankat ajat huudel. Joutunut jopa miettii epätoivosi muulle. Joulun alku börsta, mun pelyttä luovuta. Mun operaatio ei kytä huojuta, koska kaikki leikit en mä mitä jeijoo myy. Nykyään mulla on netis Reijo Oy. Ja mä oon CEO. Sä väität olevas G ja et soo. Ei aio raata kenenkään palkkalistoil. Ei voisi saada pelkästä lammas liksoi. Tee raha, ihan sama miten teet. Mut ei kukaan maksa sulle niin kuin maksat itelles.